Näytämme nyt, miten Boxel mullistaa kojerasian asentamisen. Boxel-rasian voit jättää odottamaan kirvesmiestä lähelle asennuspaikkaa. Rasia on aina oikeassa paikassa, koska se asennetaan suoraan levyyn. Näin ei myös synny aikahukkaa tai hukkapaloja. Nimittäin joskus se reikä vaan ei osu kohdalleen. Boxelin kanssa reikä on aina oikean kokoinen ja oikeassa paikassa. Kun kojerasia on levyssä kiinni, niin laitetaan suojalevy päälle. Se viimeistään lukitsee kojerasian. Ennen sähköasennuksia napsautetaan suojalevyn keskiosa irti ja tietysti alkuvaiheessa tarvitut tarttumakynnet. Ja näin Boxel on asennusvalmis kojeita varten. Säästyy aikaa ja selvää rahaa. Ja säästyy myös turhalta hammasten kiristelyltä. Boxel on patentoitu ja kotimainen keksintö, joka nopeuttaa kirvesmiesten ja sähkömiesten työtä mullistavalla tavalla.